tyypillistä. Niin toki on mahdollista se, että minä olen itse saapunut väärään paikkaan, koska minä saapun juuri pitkältä ulkomaan matkalta. Ja täytyy sanoa, että nämä seudut ovat varsin erilaisia kuin mitä minun muistikuvissani oli. Nimittäin tällä paikalla sijaitsi aikaisemmin alahuviloiksi kutsuttu ihastuttavien puuvillojen sikermä. Nyt sitten näkyy tällaista hieman toisen tyyppistä arkkitehtuuria ja kaikella kunnioituksella tätäkin pitinkiä kohtaan, mutta se ei aivan onnistu tavoittamaan sitä viehätystä kuin nuo tältä paikalta kutetut alahuvilat. Niin, anteeksi. Minä en ole muistanut esitellä itseäni. Ei, mikä se on? Niin, minä olen Armas Löhmun. Ja minut tunnetaan myös nimillä Mikko Vilkastus ja kanttori Sepe Teus ja ehkä parhaiten nimellä Eino Leino. Mutta kuka, vaikka nyt selvästikin ajaa julma hammas on puraissut pois osan näistä huviloista, niin minä olen aivan varma, että minä tänne saapuessa niin näin tuolla pienen matkan päässä ainakin yhden selviytyneen yksilön. Ja minä ehdotan, että lähdemme sinne. Minä olen melkomoisen varma, että sieltä me Maria Winterin löydämme ja pääsette viimein esittelemään näitä teidän tuotoksianne. Eikö vain? Hyvä! Seuratkaa minua siis siihen suuntaan. Täältä menemme. Kalimmat voivat nousta kiville, kivien päälle seisomaan, niin saamme hieman kahteen kerrokseen väkeä. Näin. Haluamme olla kaikki paikalla. Marja! Marja Winter! Tekö te auttaa minua ollenkaan? Marja! Marja! Marja Winter! Marja! Ei, mutta minä tiedän, mistä tässä on kyse. Hän haluaa ilmeisesti tulla kuulluksi tunnetummalla nimellään Marja Talviona. No, nyt kaikki tietävät, kenestä on kyse. Niin, tuo nimi Maila Talvio, sehän juontaa juurensa siitä, että ystäväni Marja ei lapsena osannut R-kirjainta ja niin sitten Marjasta muotoutui Maila. Puolestaan sukunimensä Winter, ystäväni Marja sai sitten puolestaan veljeltäni Kasimir Leinolta, joka näppärästi hyödynsi englannin kielen taitojaan ja suomensi sitten tuon vaikean Winter-muodon muotoon Talvio. Kokeillaanpa Maila Talviolla. Maila! Maila Talvio! Kyllä meistä lähtee vähän enemmän ääntä. Maila! Maila Talvio! Tämmösiä vastoinkäymisiä joskus elämässä voi tulla. Ei mitään. Minä voin tässä, jos teille sopii, niin paremman tekemisen puutteessa sivistää teitä muutamalla tiedon murusella tästä huvila-alueesta, jos tämä sopii teille. No, hyvä. Tämä eläintarha-aluehan. Tämähän tuli tunnetuksi jo rakennusajastaan lähtien niin sanottuna herrasväen alueena. Katsokaa, että kaupungin varakkaampi väki oli täältä kaupungin laitamilta hankkinut itselleen viihtyisiä koteja, joissa he pystyivät oikein mukavasti yhdistämään sekä kaupunki että maaseutuasumisen ilot ja hyödyt. Näiden isäntäperheiden lisäksi näissä huviloissa asui myös varsin paljon vuokralaisia ja muita perheitä. Linnunlaulun puolella sijainneita huviloita, niitä kutsuttiin ylähuviloiksi tai professorin tai herrasväen huviloiksi, johtuen asuinkunnastaan. Ja puolestaan näitä eläintarhalahden puolisia huviloita, näitä kutsuttiin alahuviloiksi. Ja näissä asui myös hieman enemmän aivan tavallisikin työväkiä. Tämä huviloiden varsinainen rakennuskausi ajoittui 1880 ja 1890-luvuille. Ja lopulta valmiina tämä valmiiden huviloiden ketju, se ulottui aina tuolta toisella linjalta, nykyisen Pitäskoulun paikalta, Vaajana, Kaulina, Kaarena, aina Linnunlauluun ja Töölönlahden Pohjukkaan asti.
Neiti Hilja Onerva-Lehtinen, prosaisti ja runoilija, kaupungilla tunnettu paremmin nimellä L. Onerva. Oi ystävä, turhia harhaat, tien vaikean helteen teitä. Ovat kohtalonvaljakot parhaat ja valmiina viemähän meitä. No, mitä pidit nalleseni? Siinä oli uusinta tuotantoa. Se oli ihastuttava, eikö ollutkin? Mutta mitä kummaa te oikein täällä seisoskelette päivän paisteessa ja kuuntelette Maila Talvion nimeä? Niin, me olemme matkalla näiden nuorten ylioppilaiden kanssa Maila Talvion kirjallisen lukupiiriin. Valitettavasti minä nyt jostain syystä onnistu löytämään tietäni perille. Kyllä se taitaa olla yhtä hankala tie kuin sinun tiesi minun kanssani avioon. Älä nyt hämmenny, ystäväiseni. Hauska nähdä pitkästä aikaa. Tietenkin teitä kaikkia. Mutta millä taitaa olla teille ehdotus? Mitä jos minä lähtisin teidän mukaan? Sopiiko se teille? Mutta sitä ennen te kävisitte tässä kupilassa hiukan tutustumassa tähän. Ja minä voisin lukea teille uusimmat säkeet täällä. Sopiiko se teille? Se on aivan ihastuttava ajatus. Kyllä, kyllä. Ja minä lisään siihen vielä sellaisen, että tässä kohtaa, kun lähden menemään tuonne ylöspäin, niin nyt ottakaa teidän pääsylipet tiukkanne käyttöön. Se toimii teille etupasseina, niin kuin on sanottu, mitä tuonne yläkerran huoneeseen me emme tule tällä isolla joukolla kaikki sopimaan. Ja puolestaan te, joita ei nyt ole sitten lipulla siunattu, niin voitte mahdollisesti tilaisuuden mukaan yrittää mahduttautua mukaan tai sitten kiertää täällä muita huvilan tiloja, jotka ovat avoinna tänään. Ja me sitten jatkamme, voimme jatkaa kaikki yhdessä sitten täältä eteenpäin. Sopiiko tämä? Loistavaa! Ei muuta kuin tänne päin! Tervetuloa! Mennäänpä asiaan. Ottakaa kirjoituksenne esille. Pääsen nyt esittelemään niitä Maila Talviolle. Minä menen jo etukäteen kertomaan, että ylioppilaat ovat saapuneet. Nähdään kohta. Kyllä, pian nähdään. Ja nyt sitten täällä on vähän ruuhkaa, kun talo on auki. Mutta tulkaa rohkeasti minun perustuun. Katsotaan jäädään. Heino, löytyykö avain? Kyllä me pääsemme sisälle aivan hetken kuluttua, kuulkaa. Maila on laittanut itsensä lukkojen taakse. Kaikkien on, että näin on. Nimittäin se ei ole ollut aivan itsestään selvää silloin, kun tämä
rakennus on ollut erittäin huonossa kunnossa, kuten Helenius kertoi. Mutta sitten vuonna 1984 tämän kiinteistön osti Helsingin kaupunki ja vuonna 1990 tämä sitten vihittiin villan kiveksi. Nykyään täällä on 14 kirjailijan huonetta ja tämä on yksi niistä. Minä voin antaa teille ihastuttavan esimerkin, mutta täällä on joskus myös kylmä. Täällä on kirjailija Kekkosen villasukat. Näin. Häntä on palellut. Ja täällä on kirjoitettu paljon meille kaikille tuttuja teoksia. Finlandian voittaja Kjell Westö on esimerkiksi kirjoittanut Missä kuljimme kerran kirjansa täällä. Ja sitten muita. No, ei no. Me olemme täällä. Hyvät ystävät, niin? Minulla on sekä hyviä että huonoja uutisia. Tulkaa tänne parvekkeelle, minä yritän täällä selvittää. Kyllä me mahdumme. Tulkaa tänne. Hyvä rohkeasti tänne. Varokaa, ettei ovi tee tekkoseen. Meitä osaa täällä vähän jännittää, että kestääkö parveke, mutta elämä on tekijä. Kyllä. Siitä tehdään komea runa, jos ei kestä. Niin. Vieläkö riittää väkeä? Juu. Ei mitään. Oi! Nyt vähän heiluu. Kyllä tää heiluu vähän. No. Ja nyt varmasti viimeiset, jotka tulevat sieltä, niin saavat jäädä sinne ovelle, nimittäin parveke natisee. Me emme ota niin riskiä enempää suureksi, nimittäin me jatkamme. Ei no, mikä oli sinun suuren hätäsi syy? Siis hyvät ystävät! Maila Talvio ei enää asu täällä. Mitä? Hän ei ole asunut täällä kuulemma enää sitten vuoden 1919. Maila Talvio on saanut häädön. No kyllä, kyllä. Mutta sitten hyviin uutisiin. Täältä kuitenkin löytyi kirje, joka on osoitettu L. Onervalle, Eino Leinolle ja nuorille ylioppilaille. Eli meille kaikille. Ja se on päivätty avattavaksi tänä Helsinki-päivänä. Kuinka sattuikaan? Täällä on hyvin, hyvin tuttua käsialaa. Sopiiko teille, että minä luen tämän meille kaikille? Sopii. No niin. Tämä on toden totta Mailan käsialaa ja hän kirjoittaa meille näin. Hyvät ylioppilaat, parahimmat ystäväni L. Onerva ja Eino Leino. Olen pahoillani, etten voi olla enää emännöimässä vielä yhtä kirjallista lukupiiriä kanssanne. Kaikella on aikansa, mutta on hienoa, että ihmiset voivat yhä kokoontua kirjallisuuden pariin entisessä kotitalossani. Maisema parvekkeeltani lienee jo paljon muuttunut, mutta haluan kertoa teille nyt omin sanoin, millaisena itse maiseman näen tätä kirjettä teille kirjoittaessani. Ja nyt, jos haluatte, voitte katsoa maisemia tai laittaa vaikka silmät kiinni ja virittäytyä Mailan aikaiseen tunnelmaan. Mieheni ja minä iloitsemme suuresti siitä, että ympärillämme on puita ja vettä. Lahtemme ei toki ole kirkasvetisimpiä ja vastapäätä kohoavat Töölön sokeritehtaan savupiivut. Mutta eläintarhassa on ihanteellisia käventeitä. Alppilan kallioilla, minne harvoin eksyy ihmisiä, voi kuvitella olevansa kaukana sydänmaalla, jossa vain kääntää katseensa maaseutuun päin. Toisella puolella on täydellisin vastakohta, nimittäin kaupunki. Mutta eihän se ole ahdistavan likellä. Päinvastoin, hienotunteisen matkan päässä, ja sehän on Helsinki, rakas kotiseutuni. Minnekä minä oikeastaan enää kuuluisin, jollen Helsinkiin? Tänne eläintarhaan tunsimme juurtuvamme. Oi kuinka paljon täällä tapahtui. Mutta ei nyt vaivuta synkkyyteen, iloistakin elämä on. Ja sen kruunaa runous. Arvaan, että teillä hyvät ystäväni, L. Onerva ja Eino Leino, on mukananne jälleen uusimpia säikeitänne. Vaikka en nyt ole itse niitä arvioimassa, ehdotan, että pidätte silti lukupiirini henkeä yllä ja luette viimeiset tuotoksenne. Rakkaudella runoihinne, ystävänne Maila Talvio. Kiitos Maila kirjeestä. Ja nyt minä kysynkin, että onko teillä niitä runoja muossanne? Haluaako joku lukea tai lausua runon? Mutta Eino, sinä olet tehnyt sen ennenkin. Entä jos sinä aloitat? Ehkä minä nyt kuitenkaan. No Eino, moppe tarjoo käpälää. Käppärässä hännänpää. Pistää päänsä kallelle. Antaa ruusun nallelle.
No, no hyvä on, mutta ette sitten naura. Ainiaan lempeni olet omaava. Sä täytät syömeni, neito ihana. En tiedä saaneenko lempeäsi sun, vai yksipuolinenko lempe on rauka mun. Mitä muuta siinä lukee? Ei tässä lue mitään muuta. Ei siinä ole mitään muuta. Tässä lukee MRS. Minä rakastan. Minusta tuntuu, että nyt alkaa olla se hetki, kun me alamme hiljalleen päättää tätä meidän kierrostamme. Niin. Voitte seurata minua hetken kuluttua tuonne ulkopuolelle. Mutta tässä kohtaa... Niin. Jää hyvästä oppisen. Kuin myös nalleseni. Kaikki kokekaa ja hyvä pitäkää. Tai ainoastaan se, mikä jäljelle jää. Jos jää jotakin, elämän jälki ainoastaan. Ja suuri tieto, joka on suurta rakkautta. Hyvät ystävät, seuratkaa minua tuonne ulkopuolelle. Näkemiin. Thank you.